Tervetuloa Australiaan. Sydneyn kiertoajelumme alkaa tänään kaupungin tunnetuimmasta nähtävyydestä, maailman kuulusta Sydneyn oopperatalosta. Tämä monumentti rakennettiin vuosien 1959 ja 1973 välisenä aikana. Suunnittelijana toimi nerokas tanskalainen arkkitehti Jörn Utzon. Erikoisuutena mainittakoon simpukan muotoon hahmoteltu katto, jota peittää yli miljoona Nyt lähdet kälppiin siitä, sä oot väärässä ruotsalaista. Lähdet kälppimään siitä välittömästi, oot väärässä showssa. Erikoisuutena mainittakoon yli 1000 ruotsalaista kolmannen kerran varoittaa? tiiltä. Pitääkö kolmannen kerran varoittaa? Nyt lähdet menee siitä.